kertoo vähän pupen taustoista ja sitten esitellä niitä sen ominaisuuksia ja sitä, että miten se on vaikuttanut meidän käytännön töihin. Ja kaverina mulla on täällä, mä ensin itse käyn vähän läpi tätä niin kuin taustoja ja sitten pupen toiminnallisuuksia ja eri osa-alueita. Ja sitten Heinosen Mikko, joka on täällä kaverina, niin hän sitten näyttää, miten se saapumisvalvonta pupen kautta tehdään. Ja toivotaan tietenkin, ettei mitään demoefektiä tässä iske. Ja kaikki sujuu hyvin, että niin kuin aina järjestelmien kanssa, niin voi tulla pieniä yllätyksiä. Ja mielellään vastataan kysymyksiin, jos teille niitä tässä herää tämän lähetyksen tai esityksen aikana. Ja toki myös sitten voi sähköpostillakin laittaa jälkikäteen viestiä ja kysymyksiä. Et ihan mielellään kyllä kerrotaan omista kokemuksista. Ja tämän pupenhan on kehittänyt tämmöinen espoolainen yritys, 2 miehen yritys, tai taitaa tällä hetkellä olla 3 miehen yritys kuin Broomworks. Ja tuonne keskusteluun, chattiin vein linkin sitten tänne heidän esittelyvideonsa, joka on toki jo muutaman vuoden takaa. Ja ymmärtääkseni heiltä on tulossa uusi video, jossa myös sitten tämä puppe on paremmin esillä, mutta jos teitä kiinnostaa, niin voi vaikka sitten jälkeenpäin käydä katsomassa myös ton heidän esittelyvideon. Mehän aloitettiin yhteistyö Broomworksin kanssa niin kuin reilu vuosi sitten tammikuussa viime vuonna. He kävi täällä vähän katsomassa meidän työprosesseja, nimenomaan uuden aineiston käsittelyn ihan valinnasta siihen asti, että aineisto menee lainaan, niin katsovat nämä meidän työprosessit, havainnoivat niitä ja esittivät muutamia kehitysehdotuksia ja osa niistä on tietty jo pantu käytäntöönkin, lähinnä sen tyyppistä, että miten saadaan turhia työvaiheita pois ja sujuvammaksi nämä työn kulut. Ja siinä yhteydessä sitten päätettiin tämä puppe hankkia meille, mutta että siinä oli sitten vähän omat vaiheensa niin kuin aina järjestelmäkehityksessä, eli otettiin puppe käyttöön tuossa juuri joulun alla 20. päivä joulukuuta, eli se on ollut nyt melkein päivälleen 2 kuukautta meillä käytössä. Ja puppehan on siis, niin kuin Anneli tuossa sanoi, niin tämmöinen saapumisvalvontatyökalu tai aineiston niin, käsitellään aineisto saapuneeksi pupella, tarvitaan sähköiset lähetteet ja pupesta on integraatio kohaan, eli se puppeen tehdyt toimenpiteet sitten näkyy kohassa niin, että niitä ei tarvitse sitten enää tietenkään tehdä kohaan uudestaan. Ja nämä Broomworksin työntekijät on Espoon kaupungin työntekijöitä, että heillä on tällainen kaksoisrooli, eli he tuntee hyvin kyllä kirjastojen toimintatavat, toimintakäytännöt, työprosessit. Eli siinä mielessä heidän kanssaan on ollut tosi helppo asioida. Me kehitystyö ostettiin yhteistyössä Oulun kanssa, ja ymmärtääkseni Oulussakin ollaan ehkä jollain aikavälillä ottamassa tämä järjestelmä käyttöön. Ja toki siitä sitten tulee tietty kuukausimaksu, ja sitten täytyy tietenkin miettiä, että löytyykö jostakin kohtaa sitten, tai säästyykö jossakin kohtaa työtä niin, että puppe pikkuhiljaa maksaa sitten itsensä. Kaikkia tietty kiinnostaa, tai ainakin mua kiinnosti kovasti nimi, mikä ihmeen puppe, tulee mieleen kurkistuskirjat, mutta se tulee kuulemma jostakin Java-ohjelmointikielen jostakin ohjelmapätkästä tai tämmöisestä kirjastosta sen niminen kuin puppe. Eli se on se tausta. Joo, mutta tuleeko nyt tässä kohtaa heti kysymyksiä? Siellä on. Ole hyvä, Katja.
Joo, eli mainitsitte, että siinä on semmoinen kuukausimaksu, niin minkä mukaan se kuukausimaksu määräytyy? Että minkä suuruisen? Joo, mä en itse asiassa tiedä, että onko se, no tuskin se kiinteä on. Meille se on vähän alle 700 € kuussa. Mutta mä voisin selvittää vielä, katsoa tuolta sopimuksista, että onko siihen joku peruste vai oliko se semmoinen, koska en nyt muista. Mutta voin selvittää sitä. Hyvä, kiitos. Joo. Että tuossa, jos me ajatellaan hankintaportaalia, niin siinähän se riippuu siitä, että kuinka monta nidettä on tilattu, mutta tässä se on kiinteä maksu ja se sitten varmaan veikkaisin, että se perustuu asukaslukuun, mutta varmistan sen vielä. Mutta kiitos, hyvä kysymys. Muita? Jos ei tässä kohtaa ole, niin mennäänpä sitten ihan itse asiaan. Eli mä nyt panen ton kameran pois ja avaan teille ton Puppe-näkymän. Näkyykö teille nyt tämmöinen? Näkyy. Joo. Eli Puppe on tämmöinen selainpohjainen, eli sinne mennään tiettyyn osoitteeseen ja sitten kirjaudutaan niin kuin kunkin kirjaston näillä tunnuksilla. Ja kun kirjaudutaan, niin täällä nyt sitten näkyy, että täällä yläpalkissa on 3 tällaista välilehteä. Ja se avautuu tästä työpöytänäkymästä. Mutta ensimmäisenä täällä on nämä toimitukset tai toimitusvälilehti. Ja täältä löytyy tämä saapumisvalvonta, johon sitten palataan Mikon kanssa hetken päästä tarkemmin. Hän näyttää, miten Puppe toimii sen osalta. Ja sitten täällä on myös tällainen saapuvat lähetykset. Eli nähdään, että mitä meille on matkalla tuolla eri toimittajilta tulossa. Eli täällä nyt sitten näkyy lähetyspäivä, kappalemäärät ja no hinnat on tietty sellainen, että vähän ei niin kuin tässä juuri pitäisi näkyä, mutta ummistakaa niiltä silmänne, näähän on kuitenkin liikesalaisuuksia. Mutta joka tapauksessa pystytään vähän sitten jo ennakoimaan, mitä meille on tulossa. Ja kummalta välittäjältä, koska meillähän on kaksi välittäjää. Ennen kuin menen tuohon työpöytään, niin näytän tämän tukivälilehden. Eli tässä nyt näkyy nämä Urho Kaipainen ja Miika Miettonen, jotka on tämän järjestelmän kehittäneet. Ja heidän yhteystietonsa ja heillä on kyllä niin kuin todella tämmöinen kuuma linja. Et nyt tässä alkuvaiheessa, kun varsinkin oli vähän haasteita, tietenkin vielä siinä sattui vuodenvaihde, eri budjetit tai budjettivuosi vaihtui, niin siinä oli tietenkin monenlaista säätämistä, mutta että kyllä heiltä tosi nopeasti sai avun. Ja sitten siinä tammikuussa meillä oli kerran viikossa semmoinen palaveri, missä käytiin ajankohtaiset asiat läpi. Ja sitten myös on sovittu nyt maaliskuulle palaveri, että käydään. Että tavallaan tälleen saattaen on tämä käyttöönotto hoidettu, että ollaan saatu hyvin tukea. Täällä on myös Pupen käyttöohje. Ja ymmärtääkseni tänne on tulossa lisää ohjeita joitakin erityistapauksia varten. Eli nämä on nyt sitten, tämä tuki on lyhyt, mutta ytimekäs ja toimiva. Mutta sitten mikä meitä erityisesti ilahdutti, niin oli tämä työpöytätoiminnallisuus. Ja tavallaan se tuli vähän niin kuin puskista, että lähdettiin ostamaan sitä saapumiskäsittelypuolta, mutta sitten he on kehittäneet tähän, näkyy varmaan nyt vähän huonosti tässä pienellä näytöllä, kehittäneet tähän sellaisen toiminnallisuuden, että
että Puppe käy kysymässä Kipan ja Melindan luettelointistatuksen näille kirjoille tai aineistoille. Sitten tämä on niin kuin helpottanut meitä sillä tavalla, että siinä vaiheessa kun Mikko käsittelee nämä valmiiksi tai saapuneiksi, niin sitten hän pystyy ne jakamaan 3 osaan jatkokäsittelyä varten. Et jos löytyy Kipalta, että nähdään, että Kipa on luetteloinut, ne menee omaa väyläänsä. Sitten jos on tällainen oranssi, että on tulossa johonkin lisäpakettiin kuuluva luettelointi, niin sitten se menee tiettyä väylää pitkin odottaviin. Ja sitten varmasti on näitä myös, että Kipa ei luetteloi, niin tiedetään heti, että on meillä primaarikuvailtava. Ja sitten Melindan tilanne tutkitaan myös, ja sitten näköjään Melindasta löytyy 2 eri tietoetta tähän nimekkeeseen liittyen. Ja sitten myös, että jos kohdasta löytyy jo, jos on kyse täydennyksistä esimerkiksi. Ja sitten varmaan kuvailijat pystyy näiden tietojen perusteella jo päättelemään, että kuinka valmis luettelointi on. Eli nämä kentät määriteltiin yhteistyössä meidän luetteloijien ja sitten Oulu Antti Heikkisen kanssa, että mitkä on kuvailijan kannalta olennaiset tiedot, pystyy päättelemään tietuen valmiuden tai valmiusasteen tai kuinka valmis se on. Sitten myös sellainen lajittelua helpottava tai niin kuin aineiston jatkokäsittelyä helpottava tieto on tämä, että näkee tästä jo, että mille osastolle se on meillä menossa, niin sitten pystytään senkin osalta ryhmittelemään. Että tämä on erityisesti isossa kirjastossa kätevä ominaisuus, koska meillä on hyvin eriytyneet toiminnot, että Mikko tekee yhden vaiheen, kuvailijat seuraavan ja niin poispäin. Sen lisäksi, että tämä näyttää tämän kuvailustatuksen, niin se kertoo meille, että minkä verran meillä on käsittelyä odottavia niteitä ja tietueita. Ja tämä on tietenkin sellainen luku, mikä on alkanut karttumaan sen jälkeen, kun Puppe otettiin käyttöön. Mutta että pikkuhiljaa, kun aina vaan enemmän ja enemmän tai aina vaan suurempi osa meidän vastaanotetusta aineistosta on otettu Pupen kautta käyttöön, niin sitä ajantasaisempi tämä on. Eli pystytään näkemään, että tällä hetkellä Pupen kautta vastaanotettuja nimekkeitä meillä odottaa käsittelyä lähes 500 ja niteitäkin on sitten toista tuhatta vähän. Eli mutta tässä on tietty se haaste, että kuvailijan täytyy sitten itse käydä klikkaamassa tämä merkitse valmiiksi. Ollaan mietitty, että voisiko siinä olla jotain automatiikkaa, esimerkiksi sitten kun on nide käsitelty tai muuta, mutta toistaiseksi tähän ei ole keksitty vielä mitään automatiikkaa, vaan kuvailijan täytyy muistaa sitten itse käydä merkkaamassa se valmiiksi niin, että tämä työpöytä olisi ajantasainen ja me pystyttäisiin sitten seuraamaan sitä työmäärää, mikä meillä on tuolla kuvailupuolella. Tietenkin sitten tulee mieleen myös se, että pystyisiköhän tästä jotenkin saamaan ulos jotakin tietoja siitä, että kuinka kauan meillä keskimäärin kestää, että saadaan aineisto lainattavaksi. Näistä ei ole vielä sen tarkemmin ollut puhetta, mutta se on toki kiinnostava. Ja ylipäänsä, että minkälaisia raportteja täältä voisi saada, että onko meillä vaikka joku tietyn luokan aineisto tai tietty aineistolaji, jonka käsittely on keskimääräistä hitaampaa tai nopeampaa tai mikä mahdollisesti jumittaa, mutta näistä ei ole vielä sitten sen tarkemmin ollut puhetta tai sovittu tai mietitty, että mitkä ne Pupen mahdollisuudet sitten tässä olisi. Eli tämä oli semmoinen todella iloinen positiivinen yllätys,
pystytään hyödyntämään tätä kuvailustatustietoa ja sitten niin kuin vähän liinaamaan näitä meidän prosesseja sen myötä. Mutta onko nyt tässä vaiheessa kysyttävää? Mä en nyt sitten näe käsiä enkä chattia, että jos sä Anneli katsot, onko joku. Ainakaan chatissa ei ole, mutta Johanna Räisä. Johanna, kysy vaan. Kuuluuko tämä mikrofoni? Kuuluu. Joo. Minua siis kiinnostaa oikeastaan tuo, että mistäköhän tuo Puppe käy keräämässä nuo tiedot, kun en mä ainakaan kuullut että Kipasta, että mistä voisi tietää, että on jossain lisäpaketissa tulossa jotain tietoa. Se on ymmärtääkseni siellä heidän extranetissä on tämä tieto. Ja tämä Puppe hakee sen niin kuin rajapinnan kautta. Joo. Näin mä ymmärtäisin. Meillähän on siis otettu yksi englanninkielinen lisäpaketti käyttöön. Eli tavallaan siinä vaiheessa, kun Kipa määrittelee sen, että mitä siellä luetteloidaan ja mitä ei, niin määrittelevät siinä yhteydessä sitten, että mikä on niin kuin perusluettelointi ja mikä vaatii tämmöisen lisäpaketin. Ja sitten heillähän nyt on muuttunut se käytäntö vuoden alusta, että he jotenkin luetteloi enemmän sellaista, tai niin kuin katsovat sitä, että mitä on hankittu paljon, niin sitä ensisijaisesti luetteloidaan. Että ne niin kuin vasta siinä vaiheessa päättävät sen, että luetteloidaanko, kun ovat nähneet hankintamäärät tai tilausmäärät. Aikaisemmin he vissiin sitä vähän etukäteen. Niin kuin tässä käytännössä, kun se tätissähän se prosessi menee silleen, että se, niin kuin me vaan haetaan sieltä kirjastopalvelujen palvelimelta, että eihän meillä nyt ole ainakaan, en ole kuullut, että mistä niitä voisi ennakkoa käydä tarkastelemassa, että mistä rajapinnasta. Joo, ja mäkään en tiedä, että onko mikä Broomworksin, onko heillä niin kuin joku sopimus tästä kirjastopalvelun kanssa, vai onko se sillä tavalla avointa, että he pystyvät sen sieltä vaan sitten hakemaan? Luultavasti on varmaan joku sopimus. Niin, mutta sitä voi tietty kysyä sieltä Broomworksilta, mutta voihan mäkin sitä heiltä kysästä. Olen kyllä tietenkin tästä vähän niin kuin nostanut keskustelua, että onko tämä niin kuin ihan ok näin, mutta ei ole oikein tullut selkeää vastausta, mutta jotenkin luotan siihen, että heillä on niin kuin lupa toimia näin. Niin, yleensähän ne on ne rajapinnat kiinni, ellei niitä niin kuin aukaista. Että No niin, joo. Niin kuin Melindakin, että ei sinne pääse, ellei ole sitten ainakaan tuohon sitten SRU, ellei ole sitten palvelinavauksia tehty, että meilläkin on tätistä sinne yhteys. Joo, mutta tämmöinen valitettavasti ei ole tämän tarkempaa tietoa. Mutta oliko muita kysymyksiä tai huomioita tai kommentteja? 2 kysymystä on tullut ja kumpaankaan en ole oikein osannut kunnolla vastata, mutta ihan hyvä, että hyviä huomioita ja yritän näitä sitten vähän selvitellä. Mutta jos ei ole, niin mennään sitten tuohon toimituspuolelle tänne katsomaan, miten tämä saapumisvalvonta toimii. Ja nyt sitten Mikko tulee tähän, vaihdetaan tuoleja tässä, niin Mikko aloittaa. Juu, huomenta vaan kaikille. Mä olen Mikko Heinonen täältä Turun kaupungin kirjastosta ja olen nyt sitten 2 kuukautta tätä Puppe-ohjelmaa käyttänyt. Ja nyt mulla on tässä näitä paperilähetteet, mitkä mä nyt luen. Katsotaan, eli sitten tosta on toi lähetysnumero. Eli nyt mä sain tuon yhden lähetteen tuohon. Mulla on 3 eri paperilähetteitä tässä. Mä luen ne tässä peräkkäin tuohon. Otetaan toinen. Noin. Ne näkyy ne lähetteiden numerokin siinä sitten allekkain. Eli nyt ne on kaikki tossa. Ja sitten tuossa on oikealla ylhäällä näkyy sitten tämä, että kuinka monta nidettä
näillä lähetyslistoilla yhteensä on. Eli sitä mukaan kun ne luetaan saapuneeksi, niin toi luku pienenee. Ja sitten kun on nämä kaikki listat käyty läpi ja kaikki kirjat käyty läpi tai aineistot, niin sen pitäisi tietenkin olla 0. Mutta jos sinne jää vaikkapa 1 tai 2, niin sen pohjalta voisi sitten tehdä reklamaatio. Joo, eli tosiaan seuraavaksi on nyt sitten, otetaan mulle tässä yksi esimerkkikirja. Samalla otan tästä sähköiseltä, tai siis paperilähetteeltä katon tämän, tarkistan tuon hinnan, että mä myös vertaan, että se on sama mikä tässä puppessa. Eli tämmöinen kirja Glukoosi-kumous katsotaan. Sitten se täytyy ehkä kirjoittaa. Nyt ei lukija toiminut. Ei lukija toiminut, kyllä nyt se tunnisti heti kun laittoi muutaman kirjaimen tuohon. Eli tämmöinen kirja mulla on tässä ja siinä näkyy nyt sitten noi tiedot, eli siinä ensimmäisessä siinä on tietysti kuva ja sitten on kirja välitykseltä saapunut ja siinä on tuon lähetteen numero. Ja se mikä mua tässä yleensä, mihin pitää kiinnittää huomioon, on tuo kappalemäärä, eli se 0 tarkoittaa siinä ensimmäisenä, että 0 on vastaanotettu ja seuraava on, että niitä on 1 saapunut ja seuraava tarkoittaa, että 1 niitä on kaiken kaikkiaankin tilattu, että niitä ei ole enempää tulossa. Ja sitten on tuo hinta, eli se on sitten toi 15,25 tuossa lukee ja sen mä huomaan tästä mun paperilähetteeltä, että se täsmää, se on sama. Ja sitten seuraavaksi on tuolla oikealla puolella toisiksi viimeinen sarake, siinä on Turku pääkirjasto tieto, eli siinä mä näen sen osaston, eli se menee meille tieto-osastolle, niin sen mukaan mä sitten lajittelen, mulla on tää sitten semmoinen, sen mukaan laitan sitten mihin hyllyyn laitetaan sitten siitä sitten meillä jatkokäsittelyä varten. Ja siinä viimeisessä just oli tämä, mistä oli Kaisakin puhussa, eli siinä on tuo KIPA-tieto, eli tämä on luetteloitu, tämä kirja, niin siinä sitten meillä luetteloijat sitten tietää sitten sen mukaan, mä myös jaottelen se heille sitten, niin he tietää, että onko siinä tiedot valmiina vai onko ne vasta tuloillaan. Mutta nyt kun mä katson, että siinä on kaikki nyt näyttää olevan ok, niin mä painan harmaa, missä lukee vastaanota. Nyt se hetken siinä ruksutti ja nyt se on valmis, eli nyt siinä lukee vihreällä vastaanotettu, että se on ihan noin simppeli toi homma, eli nyt se on sitten kirja on nyt sitten saapumiskäsitelty ja sen jälkeen mä laitan sen sitten eteenpäin luetteloijille ja he sitten jatkaa siitä, eli siinä oli. Ja tuolla tosiaan sitten väheni tuolla oikealla ylhäällä sinisessä kentässä sitten tämä, että nyt on 60 niteestä 1 käsitelty. Juu, eli se oli siinä. Voidaan ottaa tuosta vielä, nyt otetaan tuommoinen toinen. Mulla on tämmöinen kuin Sodanvarjon nuoruus. Taas mun täytyy tästä paperilähetteeltä etsiä se teos. Katsotaan niin, että se täytyy sieltä se hinta. Kun mä ajattelin, että se on lähinnä se, että se vertaisi siihen, että mikä on tilausvaiheen hinta. Mutta. No toistaiseksi meillä on ainakin ollut nyt sitten näin. Et tietenkin sitten, kun sitä ei tarvitse enää paperilähetteeltä etsiä, niin sittenhän se nopeutuu vielä, koska sitten periaatteessa toihan ilmoittaa sitten, jos se hinta ei täsmäisi. Joo, siihen tilaushetken hintaan. Niin. Se on myös hyvin tärkeää, että ei ainakaan nouse hinnat sen tilausvaiheen jälkeen. Juu, kyllä. Eli tosiaan katsotaan nyt sitten, ehkä toi viivakoodilukija toimi, niin kirjoitetaan, eli tuohon vaan hakukenttään siinä noin, ja kun kirjoittaa sitten Sodanvarjon nuoruus, mutta tosiaan tuosta huomaa, että kaikista ei toi kansikuva tule näkyviin, että siinä muuten tiedot kyllä näkyy ja ihan vastaavalla tavalla. Siinä on sama, 1 kappale on niitä tilattu kaiken kaikkiaan ja 1 niitä on tullut ja 0 on vastaan otettu ja hinta tässä, mitä tosiaan vielä täällä paperilähetteeltä sekataan tässä ainakin alkuvaiheessa, niin se huomaa, että se on sama, se täsmää ja osasto menee sitten, se on kirjallisuus, mitä tuolta. Ja siinä eroaa nyt tuosta edellisestä, että tuossa lukee tuo KIPA-tieto
eli siinä lukee luettelointi tulossa, eli siitä ei ole vielä tietoja valmiina, että se on sitten vähän kauemmin kestää tämän valmiiksi saattaminen sitten noin luettelojilla. Mutta sitten mun tämä saapumiskäsittely samalla tavalla sitten painetaan vastaanota ja sitten se on vastaanotettu. Sitten jos mulla on semmoinen esimerkiksi on isompi erä, välillä on jotain lasten aineistoa, voi olla vaikka 50 kappaletta kirjoja, niin sitten se tietenkin vähän kauemmin aikaa kestää, että se huomaa, että se saa ne käsiteltyä, mutta ei siinä montaa sekuntia mene, että se on aika nopeasti kyllä reagoi tähän, että nyt se oli tosiaan, toi oli valmis ja se oli noin. Ja tosiaan sitten ne tiedot on päivittynyt kohaan, että siellä sitä tilaustietoutta tai hankintatietoa on päivitetty, että ne on saapuneet ja määrärahaseuranta ja muut, niin kuin mitä siitä seuraa, niin ovat kyllä sitten päivittyneet. Ja tosiaan tuossa nyt huomaa, tosiaan tämä kappalemäärä tässä, niin siinä lukee nyt sitten, mikä oli äsken 0, nyt siinä on 1, eli 1 on nyt sitten saapumiskäsitelty. Voidaan ottaa vielä tuosta tuommoinen, missä on muutama enemmän tuommoinen, katsotaan, tämmöinen, no mulla on tässä, näitä on 2, koirien käyttäytyminen, Tuire Kaimi on tämmöinen, katsotaan, on taas tämä vaihe, kun mä etin niitä täältä lähetteeltä ja sitten lähetteitä, kun on välillä monta, niin siinä tietysti menee se oma aikansa, mutta se ei ole niin kuin tästä puppesta johtuvaa. Eli siinä on nyt sitten toi. Nyt vielä laitetaan toi tiedot tuohon ja se oli sitten, no se löytyy heti ja siinä on, se on tietysti helpottaa, kun tuossa näkee ton kirjan kannen kuvaan, niin se on välillä, jos pitää jotain vaikka etsiä. Mulla on kärryssä yleensä aika paljon tavaraa, kun mä olen purannut noita, niin sitten tietää jo heti, minkälainen teos on kysymyksessä, niin se on helpompi sitten bongata kuin valtavien kirjamäärien keskeltä välillä. Mutta siinä on tosiaan nyt näkee, että niitä on, mulla on 2 kappaletta tässä pöydällä nyt ja niitä on kappalemäärät on ihan, näkee, että 2 on tilattu ja 2 niitä on meille saapunut ja 0 vielä vastaanotettuna. Että joskus tietysti sit se pitää katsoa, että voi olla, että jos on jotain jäänyt sitten saapumatta tai on, koska isoja määriä on välillä, niin siinä täytyy olla tarkka sit laskee, että kaikki on sitten paikalla noista, mitä on tilattukin. Ja hinta täsmää tuossa ja tuossa myös lukee nyt sitten toi kipa luetteloitu, eli painetaan tuosta vastaanottaa. Nyt se on vastaanotettu, että tämä on tosiaankin niin kuin, tämä ei tämän ihmeellisempi prosessi ole, että sitten se kipatieto välillä on sitten se 3. on, että ei tietoa, eli se on ne 3 vaihtoehtoa, mitä siellä on ja sen mukaan mä sitten jaottelen kirjat sitten heille, jotka meillä luetteloi näitä, niin tämä on. Saako kysyä tässä vaiheessa? Juu, totta kai. Mitä sitten, jos ei tulekaan sitä määrää, mikä se väittää? Mitä te sitten teette? Eli jos meillä ei ole, niin kuin, että sieltä puuttuu selkeästi jotain. Niin, Joo, 1-2 puuttuu. Joo, kyllä niitä välillä sattuukin, koska tosiaan on isoja määriä tilataan. Et mulla on yleensä sitten, mä olen tuohon hankinnan väelle, jotka vastaa tästä kirjojen hankinnasta, niin mä heille sitten ihan ilmoitan, että sitten mä voin tehdä tämmöisen osatoimituksen ja toimittaa ne, mitkä on ainoastaan sieltä saapunut, ja sitten ne, mitkä puuttuu, niin mä merkkaan yleensä meidän ihan täällä paperilähetteelle, että puuttuu 5 kappaletta, ja sitten mä ilmoitan heille jotka näitä hankki, niin he pistää sitten tiedon, niin ne tulee sitten jälkitoimituksena. Eli se on. Onko se tuolla, niin kuin tuolla vastaanottonapin takana, onko sillä niin kuin mahdollisuus Joo, valita, että kuinka monta? siellä on semmoinen, katsotaan, jos mä otan tuon uuden teoksen, niin mä voin sillä sitten havainnollistaa. Siinä voi niin kuin osatoimituksena tehdä. Et mä olen muutaman kerran joutunutkin näin tekemään. Niin katsotaan yksi tuossa esimerkkinä. Toi tuli jo valmiiksi, niin mä voin tuommoisella toisella. No niin, eli tässä on tämmöinen kaiken maailman ansiot. Katsotaan toi. Siitä sitten.
14.70. No tossa on toi vastaanota, eli tässä on tämmöinen vastaanota osittain. Eli jos tuosta painaa, niin tästä pystyy sitten laittaa vaan vastaanotettu määrä, jos on vaikka 10 kappaletta tilattu ja tuleekin 8, sitten mä laitan 8. Sitten mä en muista, että tämä palkki sit ilmeisesti vähän eri väriseksi vielä, että siinä huomaa sitten, siinä lukee ilmeisesti vastaanotettu osittain tai jotain, että sitten se on helpompi jälkikäteenkin tuosta puppesta näkee, että mitä sieltä sitten jäi puuttumaan. Että se on ihan tuohon, muutaman kerran olen tosiaan joutunut käyttämään, että kyllä sitä täytyy aina tietenkin tarkka olla, että ne määrät sitten täsmää, mutta se on kautta sitten. Ja sitten tosiaan niin mä aina tähän siniseen lootaan viittaan, että sitten kun on niin kuin käynyt lähetteen läpi ja sinne on jäänyt vaikka 3 nidettä, niin sitten tuolla on valmiiksi semmoinen teksti, että lähetteeltä se jäsen niin kuin, tai että se muokkaa semmoisen tekstin, että on jäänyt puuttumaan nämä, jolloin se voi niin kuin copy-pastata ja laittaa sähköpostilla sinne toimittajalle. Mutta meillä nyt vähän, koska meillä sitten eri ihmiset reklamoi, kun Mikko taas tekee tämän saapumiskäsittelyn, niin ei olla sitä sillä lailla hyödynnetty, vaan ollaan tämä reklamaatio tehty perinteiseen malliin. Mutta että se olisi myös yksi semmoinen työtä helpottava, varsinkin siinä tapauksessa, että aineiston käsittelijä ja reklamoija on sama, niin sekin helpottaa sitten omalta osaltaan. Joo, kyllä mä voin vielä tuosta nyt, tuo kirja jäi tuohon vielä, luettiin tuohon, niin voin samalla vielä saapumiskäsitellä, että tässä nyt ei mitään erikoista ole, kaikki tuossa täsmää, niin se on sitten vastaan otettu. Eli se oli tuossa, että tämä on tällä tavalla toimii, että ei nyt mitään ihmeempiä ongelmia tässä ole ollut, että kyllä tämä on ihan tähän mennessä ihan hyvin sujunut, että ehkä jotain pientä alkukankeutta joskus on, että ei heti suostu toi puppe vastaanottamaan, että voi joutuu hetken aikaa odottamaan, että toi toiminnot täällä, missä lukee vastaanotettu, voi jäädä harmaaksi hetken aikaa ja sitten täytyy odottaa ehkä minuutin pari ja sitten uudestaan, niin sitten se suostuu saapumiskäsittelemään. Sitä en tiedä ihan tarkkaan, että mistä se johtuu, että siinä on jotain alkukankeutta voi olla, mutta nyt esimerkiksi meni ihan hyvin, että se on aina ollut joku tämmöinen pieniä viiveitä välillä, mutta muuten olen ihan hyvin pärjännyt kyllä. Oletko sä huomannut sitä, kun ainakin oli sellainen toivomus, että jos lähetteen hinta poikkeaa siitä tilaustietuen hinnasta, mikä on kohdassa, niin täältä tulisi sitten siitä tähän joku semmoinen huomautus. Niin onko sellaisia tullut? Joo, siinä on joskus ollut tuohon hintasarakkeeseen. Tähän on tullut sitten, että hinta ei täsmää punaisella. Joo. Mutta silloin Et sitten tietenkin, että jos niitä alkaa olla paljon ja vaikka niin kuin, että se usein toistuu ja jos siinä on niin kuin isoja heittoja, niin sitten niistä tietenkin täytyy myös reklamoida, mutta yleensä kai ne hinnat aika hyvin täsmää. Joo, tähän mennessä mulla on ehkä muutamassa ollut niin, että hinta ei ole täsmännyt ja no siellä se jäi nyt sitten odottaa, me ollaan vielä, on työn alla, meillä oli muutamat 4 kappaletta, kun tuli semmoista samaa kirjaa, niin se täytyy sitten selvittää, mutta kyllä ne harvemmin niitä on, mutta se tietenkin näkyvästi tuossa ilmoittaa toi puppe sen, että jos siinä on joku häiriö tai tuommoinen eroavaisuus siinä. Niin. Koska meillähän portaali perustuu siihen, että kilpailutetaan se päivän hinta ja sittenhän jos niin kuin lopullinen hinta on sitten paljon kalliimpi kuin niin kuin se kilpailutettu hinta, niin sehän vääristää sitten sitä, tai niin kuin ei toimi sillä tavalla kuin ajatus on, mutta onneksi näitä nyt on kuitenkin aika harvoin. Täällä on chatissa Heliltä kysymys, että saako ohjelmasta tulostettua uuden lähetyslistan, johon on merkitty saapuneet niteet ja mille osastolle menee mikäkin teos ja paljonko teokset maksavat yhteensä per osasto? Ei, toistaiseksi ei saa mitään tulosteita
tämä on ihan sähköinen. Ja sitäkin mä tuossa mietin, että jos me luovuttaisiin noista paperilähetteistä kokonaan, niin nythän me luetaan tuonne se lähete paperilähetteellä oleva viivakoodin mukaan, että miten me sitten tehtäisiin, jos meillä olisi pelkkä sähköinen lähete, että tällä lailla nyt vielä sitten mennään rinnakkain, että on kahdessa formaatissa. Mutta toki on tällaisia printtitoiveita ja sitten myös tämä arkistointipuoli, että jos luovutaan paperilähetteistä, niin meillä on Turussa tietty sähköinen arkistointi, mutta miten Pupesta sitten saataisiin lähetteet siirrettyä niin kuin siihen arkistoon, niin tämmöiset asiat on vielä niin kuin hakusessa tai sopimatta tai kehittämättä. Mutta niin kauan kuin meillä nyt nämä paperilähetteet on, niin arkistoidaan ne, mutta toki näihin täytyy palata sitten myöhemmin. Mutta toi, mitä mainitsi tästä, että paljonko menee aina kerralla rahaa, niin sehän olisi tietenkin ihan kiinnostava tieto. Semmoinen joku laskuri tässä voisi olla. Johannalla on käsi pystyssä siellä. Niin, mä tuosta sähköisistä lähetteistä, niin siitähän on varmaan ollut iät ja ajat puhetta, että ne tulisi sähköisenä, mutta onkohan sille asialle tapahtunut mitään, vai onko tämä nyt vaan toiveita? Niin, no, tähän me nyt sitten saatiin ne sähköiset lähetteet niin kuin pyytämällä tuolta niin kuin molemmilta kirjastopalvelulta ja kirjavälitykseltä. Ja tokihan ne tulee sähköpostiinkin ymmärtääkseni ne. Mä en nyt ihan tarkkaan tätä puolta tiedä. Minusta siis joskus ainakin, kun näiden tilausten kanssa tein hommia, niin minusta ne tuli sähköposti, mutta siellä oli sitten joku PDF, että siitä ei paljon iloa ollut. Joo. Mutta ajatteleksä sä, että kohdassa voisi sitten jotenkin hyödyntää? Niin, no jos sitä voisi hyödyntää sielläkin puolella. Tätähän me tässä koko ajan takaa, että jos saa jostain lisää informaatiota, niin sitten sitä voi kohdaakin tehdä sitä. Joo, aivan. Niin tämä on tietenkin yksi lisäohjelma, mikä on kohdaan integroitu, että onhan siinä tietty oma työnsä siinäkin sen ylläpidossa. Niin, ja sitten, että jos vaan kaikki haluaa käyttää tätä, niin eihän sitä tarvitse kohdaa tehdä. Joo, ja sen verran tiedän, että Aurora-kirjastoissa ei ainakaan toistaiseksi ole sillä lailla voitu integroida sitä, että se ei niin kuin ole yhteensopiva Auroran kanssa. En tiedä sitten sen Kurjan kanssa, että ehkä sitten myöhemmin sinne on mahdollista integroida, mutta Jyväskylässä tämä on käytössä, mutta mä en sitten oikein tiedä, että tekeekö ne se jotenkin 2 kertaan sen työn, että ensin Pupella ja sitten vielä Aurorassa. En tiedä, mutta onneksi kohdassa nyt sitten on saatu tämä yhteentoimivuus. Onko vielä kysymyksiä tai? Et 2 kysymystä minulle jäi selvitettäväksi, tämä kuukausimaksun peruste ja sitten, että miten nämä rajapinnat Kipaan ja Melindaan, niin onko se ok, että jos mä selvitän näitä ja laitan sitten Anneli sulle, niin pystytkö sä sitten jakelemaan? Mä pystyn sen vaikka pääkäyttäjille sitten välittämään ja pääkäyttäjät pystyy sitten välittämään omassa kimpassa eteenpäin. Joo. Mutta tosiaan, jos te tästä kiinnostuitte ja haluatte saada tarjouksen, niin sinne Brewworksiin kannattaa olla yhteyksissä, että laitatko sä vielä vaikka sen tukivälilehden, niin siellä on sitten nämä heidän yhteystiedot. Mutta oliko Mikko tässä meidän osuus vai Joo, tai siis ei. Jos jotain kysyttävää tästä vielä on, niin tämä oli niin tämä saapumiskäsittely toimii tällä tavalla, että siinä on aika hyvin helppo omaksua kyllä tämä ohjelma, että ei mulla ainakaan mitään ollut semmoista hämminkiä.
Näkyykö siellä chatissa tai onko puheenvuoropyyntöjä? Ei näy. Mulla olisi yksi kysymys vielä. Tätä tulee, minua vaan kiinnostaa, onko tämä niin pelkästään Turulla vai onko tämä koko Vaskilla käytössä? Turulla pelkästään ja ehkä Oululla nyt sitten jossain vaiheessa. Eli ne rajataan sitten jo siellä, että minkä kirjastopisteen tilaukset. Joo. Eikä ole muilla vaskeilla, ihan Turulla. Joo. Ja tietenkin tämä nyt edellyttää, että on nyt jonkun verran sitä massaa käsiteltävänä, koska kuitenkin kustannuksiakin syntyy, niin kannattaa varmaan tarkkaan harkita, että kuinka pienessä tai minkälaisilla hankintamäärillä sitten kannattaa tämä ottaa. Mutta toki niin kuin toikin osoitti tuo kuvailutiedon poiminta, niin että silleen on potentiaalia myös niin kuin jatkokehittää tai että erityisesti ehkä niitä raportteja toivon, että miten se aineisto liikkuu, kuin nopeasti. Että kaikki tämän tyyppinen tieto on todella kiinnostavaa. Ja että jos sitä jossain vaiheessa saa täältä niin kuin ulos, niin. Mutta siitä ei tosiaan ole sitten mitään sen konkreettisempaa tai mitään sovittu, mutta sitten voidaan palata myöhemmin heidän kanssa asiaan. Ja sitten se toinen asia, mitä he täällä silloin tammikuussa viime vuonna selvitti, niin oli sitten myös näitä hyllyvarausasioita, mutta se ei nyt sitten johtanut meillä sitten ainakaan toistaiseksi vielä mihinkään, että tuntuu, että aika moni toimija on nyt jotenkin niin kuin kiinnostunut että, niin kuin sitä, että miten tätä hyllyvarausrumpaa tai ylipäänsä niin kuin voitaisiin hallita paremmin, mutta se on aika haastava kuvio. Kyllä. Jos ei tule kysymyksiä, niin mä voisin tuon tallennuksen lopetella. Niin. Joo, mutta oikein paljon kiitoksia kaikille kiinnostuksesta ja voi sitten aina myös kysyä suoraan minultakin, että jos on jotakin, mikä jäi niin kuin askarruttamaan, niin olkaa yhteydessä ja palataan sitten asiaan. Kiitoksia Kaisa ja Mikko esittelystä ja Joo. Oli mielenkiintoista kyllä. Joo, kiitos teille kiinnostuksesta. Jep, ja mukavaa päivän jatkoa. Kiitoksia. Samoin. Kiitos. Kiitos samoin. Kiitos. Moi moi. Kiitos, hei hei. Moi.